Ja nyt tänne Lasipalatsiin on tullut melkoinen laite pöydälle. Kohta kuullaan tarkemmin siitä, kun alamme puhua suurriistan metsästyksestä Afrikassa. Tuttua tietysti meille suomalaisille on suurriistan, kuten hirven metsästys, mutta harvempi sitä on päässyt Afrikkaan kokeilemaan. Täällä on paikalla ihmisiä, jotka ovat tässä suuria ammattilaisia. Metsästysopas ja ammattimetsästäjä Henri Viitanen, tervetuloa. Kiitoksia. Ja jousimetsästystä harrastava yrittäjä Jorma Karjalainen, tervetuloa myös ja hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Henri, sinä olet ainoa suomalainen, tiettävästi ainoa suomalainen, jolla on eteläafrikkalainen ammattimetsästäjätutkinto. Joo, tietääkseni muita ei ole ainakaan vastaan tullut, että ehkä jossain joku semmoinen on ja toivottavasti ottaa sitten yhteyttä. Laittakaa tulemaan viestiä. No mutta mitä tämmöinen tarkoittaa? Ammattimetsästäjä on henkilö, joka palvelee asiakkaita, kansainvälisiä asiakkaita Afrikan metsästyksen yhteydessä. Käytännössä valvoo sitä, että kaikki säännöt ja määräykset tulee täytettyä, auttaa asiakasta metsästystilanteessa valitsemaan oikean eläimen ja oikean lajin sieltä useitten eläinten ryhmästä. Niin varmasti. Ja vain sellaisia, joihin on lupa ja vaan sellaisia, jotka on sääntöjen mukaisesti niitä saa Kyllä, tappaa. Juuri näin. Juuri niin. No, mitä eläimiä siellä metsästätte? No antilooppilajeja on useita, eli niitä löytyy noin 30 kappaletta eri puolilta Afrikkaa. Ja sähän tunnet tietysti ne kaikki, se kuului tähän tutkintoon, kirjalliseen se oli kokeeseen. yksi niistä edellytyksistä, että kurssi pystyy läpäisemään. Ja sitten on tietysti tämä kuuluisa Big Five-ryhmä, mikä on sitten semmoista, sanotaan, että kaikkien metsästäjien tai yleensä kaikkien Afrikassa metsästävien unelma toteuttaa joku päivä niiden kaato. Oletko kaatanut niistä kaikkia? En ole kaikkea kaatanut. Osaa olen päässyt herkusta maistamaan, mutta paljon on vielä edessä. No Jorma Karjalainen, entä sinä? Mitä eläimiä sinä metsästät Afrikassa? No kyllä se lähinnä toi tasankoriista, eli just nämä antilooppilajit, että nämä tämmöiset suurriista, todellinen suurriista, eli nämä mainitut Big Five-eläimet on vielä niin kuin osittain haaveissa, että osittain on niissäkin päässyt jo vähän kokemusta saamaan, mutta kyllä siinä riittää vielä oikeastaan tuossa antilooppilajeissakin vielä on useita semmoisia vähän harvinaisempia, jotka puuttuu lajistosta. No sinä kun metsästät tätä riistaa, oli nyt sitten antilooppeja tai sitten sitä seuraavaa tavoitettasi, niin sinä teet sitä tällä välineellä. Kyllä, Kerro siitä. No, tässä on semmoinen niin sanottu metsästystaljajousi. Näitä on hyvin monentyyppisiä. Tämä nyt on oikeastaan vähän tarkoituksenakin tämmöinen eksoottinen, vähän just tämmöinen tilakysymyskin. Tämä on tämmöinen mahdollisimman kompakti, pienikokoinen jousi, että se soveltuu, on sillä tavalla ehkä tämmöinen kuvauksellinen, hyvin eksoottisen näköinen. Ja toisaalta taas edustaa semmoista niin kuin ihan kaikkein nykyaikaisinta metsästysjousityyppiä. Siinä on miten se toimii? Se toimii sillä tavalla, niin kuin ulkonäöstä voi päätellä, niin se ei enää muistuta kovinkaan paljon sellaista perinteistä jousta, mikä me tunnetaan ihan jo tuohan pikku. Joku sarjajousi. Eli siinä, jos mä vähän sitä tässä pyöritteen tehdään niin, että mä otan tuon kääriän takaisin tuonne suojakoteloon, niin ei tule mitään vahinkoja tänne. Mutta siinä on rakenne semmoinen, että siinä on ihan pääpiirteissä. Että käytännössä siinä on tuommoinen jäykkärakenteen, metallirakenteen runko, jossa on kädensiä, kaaret. Ja sen lisäksi normaali perinteiseen jouseen verrattuna siihen on lisätty tuommoinen taljapyörästöjärjestelmä. Eli siinä on epäkeskopyörän muodostama vipurakenne, jolla pystytään pienemmällä voimalla taivuttamaan nämä kaaret ja saamaan sitten se ikään kuin ampujan oma lihasvoima varastoitua tänne kaariin. Mä huomaan, että tämä on sulle hyvin rakas aihe. Minkä takia jousella siellä tätä riistaa ammutaan? No, jousimetsästys on tietysti hyvin haasteellinen taiteenlaji ja syy, minkä takia jousimetsästäjät hyvin usein haluaa Afrikkaan lähteä ja on aktiivista porukkaa siellä päässä käymään, on siinä, että Suomen päässä tällä hetkellä suuri riistaeläin, mikä jousilla voidaan kaataa, on metsäkauris. Joo. Ja
sitä kautta tulee motivaatio siihen ja totta kai se on aina mielenkiintoista nähdä uusia nurkkia maapallolta ja päästä todella sen niin kuin suurriistan perään siellä päässä. No katsotaan vähän kuvia näistä teidän reissultanne. Tietysti tämä tekniikka on tärkeää, mutta kyllä ne tarinat ovat kanssa mielenkiintoisia. Leopardijahtinne on ollut yksi semmoisia juttuja. Mitä siellä tapahtuu? No leopardijahti on aina semmoinen, että ei ole semmoista yhtä ainoata leopardijahtia. Ne tilanteet vaihtelee, mutta yleensä ottaen leopardit metsästetään haaskaa apuna käyttäen. Eli ensin kartoitetaan leopardien luontaiset oleskelualueet, sieltä etsitään sitten tuoreet jäljet ja sitä kautta ruvetaan asettelemaan haaskat luontoon ja pyritään pääsemään siihen tilanteeseen, että kun leopardi on yöeläin, niin tiedetään mistä se löydetään ja mahdollisesti päästään sitten siihen ampumatilanteeseen. Mm-hmm. Miten, tämä voi olla varmaan tosi vaarallista, jos niinku haavoittaa eläintä tai joka tapauksessa siellä, minkälaisia vaaratilanteita teille on sattunut? Ette uskalla kertoa, kun vaimot kuulee. Ei ole kotona puhuttu näistä. Niin itse asiassa seuraavalle reissulle. Itse asiassa sieltä tuli kyllä se avainsana, että nimenomaan silloin, kun eläin on haavoittunut, silloin yleensä ne vaaratilanteet syntyy. Et sanotaan, että luojan kiitos meidän eteen ei ole vielä niitä semmoisia tapauksia tullut. Sanotaan, että ollaan päästy tämmöisillä pienemmillä vammoilla nilkan nyrjähdyksillä, mitkä on yleensä jostain kiven lohkareista kautta kaatumiseen liittyviä asioita. Että varsinaisia vaaratilanteita eläinten kanssa ei ole vielä matkan varrelle sattunut. No Jorma Karjalainen, sinä järjestät näitä matkoja ja keväällä suomalaiset lähtevät innokkaimmin tänne näille Afrikan reissuille, koska täällä ei ilmeisesti Suomessa silloin ei kauheasti metsästetä, niin miten kalliita tämmöiset luvat on ja mitä koko lysti maksaa? No tämä on oikeastaan enemmän Henrin aluetta. No Henri vastaa sitten. Eli haluat tietää hintoja? No vähän sitä, että tämmöistä on pidetty ehkä vähän arvokkaamman puoleisena metsästyksenä, että onko tämä oikein vai väärin? No sanotaanko näin, että se on mihin sitä vertaa, mutta se ei ole niin kallista, mitä yleisesti ihmiset kuvittelee. Eli tuommoinen perinteinen perusmetsästyspaketti, millä yleensä suomalaiset metsästäjät matkailu aloittaa, on hintarakentaltaan noin 1500 €. Ja se sisältää silloin myös kaikki ruuat, majoitukset, kuljetukset, ammattimetsästäjien palvelut, jäljitteet, trofeiden esikäsittelyt, eli muodostetaan tämmöinen kokonaisvaltainen paketti. Ja sitten jos sitä alkaa vertaamaan sitä hintaa johonkin normaaliin etelän matkaan, niin eipä siinä juuri hirveästi sitä hintaeroa ole. Mutta se täytyy muistaa, että nämä hinnat ei vielä sisällä lentoja, että se tulee siihen päälle. Okay. Eli sanotaan, että tuommoinen noin 2500 on semmoinen paketti, millä pääsee jo kaatoja tekemään ja kaiken puolin. Ja jokainen voi arvioida itse, onko se paljon vai vähän. Jorma, sinä voit varmaan siihen kuitenkin vastata, että kerro, että miksi? Miksi tämä on tärkeää? No, siinä on varmasti semmoinen niin kuin eksotiikka-arvo. Ja sitten se, että jos mä ajattelen niin kuin suomalaisen jousimetsästäjän silmin, niin kuin Henri tuossa jo sanoikin, että Suomessa suurriistametsästys jousella on mahdotonta, tai lähes mahdotonta, koska metsäkauris on suuri sallittu riistaeläin. Ja sitten ehkä Afrikassa on varmasti monta asiaa, mitkä kiehtoo metsästäjää, jousimetsästäjää erityisesti, mutta saalislajiston rikkaus, saalismäärä, se, että sehän tulee erittäin paljon tämmöisiä niin kuin riistatilanteita ja tietysti siellä saa hyvin lyhyessä ajassa erittäin paljon kokemuksia. Elikkä ne asiat kiehtovat sinua. Ne kiehtovat, joo. Ei muuta kuin menestystä tuleville metsästysmatkoille ja turvallisia reissuja. Kiitoksia.